Videot mä näistä. Mitä tapahtui? Well, fuck yeah. Ciao, meikäläinen tosiaan etsiä, tervetuloa videon pariin vihdoin. Mä sain tän kuvauksen toimimaan, joten nyt en edes kerro mitä, jota laitetaan gameri päälle. Ja tervetuloa custom mapin pariin nimeltä Frame, created by that guy is Will. Ja tarina. Asut kaupungissa, jossa eräänä päivänä olit katsomassa uutisia. Ja sitten hajottavat uutiset. Mikä tää on? Varkaus tai ryöstö pankissa. Todistajat syyttävät. Tai todistajat kertovat, että ovat nähneet sinut. Sinun pitää. Niin kun ottaa se henkilö alas, kuka periaatteessa niin sanotusti kuvasi sinut tai kertoi, kuka sinä olet tai jotain vastaavaa sinun nimesi. Eli periaatteessa joku nyt syyttää sua siitä, että sä oot mukamassa mennyt ryöstämään pankin, mutta se oli todellisuudessa joku toinen. Ja nyt sua syytetään siitä ja nyt sä oot hirveän vihan, ei sä haluat tappaa sen, kuka se teki. No ei vaiska. Make sure you're in 1.12. I'm in 1.12. So press to start. 1 week later. Eli yksi viikko myöhemmin me ollaan luolassa. Tämä luola on ollut minun kotini tämän viime viikon. Minä pysyn täällä kunnes selvitän nimeni enti, siis niinku silleen, että niinku ne ei enää syytä sua. Minun pitäisi mennä kaupunkiin puhua muutamalle henkilölle. Onnekseni minä juuri muutin tänne, joten ihmiset eivät tunnista minua. Minä kuulin jonkun eläneen kaivoissa ja hänellä saattaa olla infoa siitä, että kuka niin sanotusti taas syyttää häntä. Ja ehkä joku kaupungissa saa luvat tulla tänne, niin kuin, mikä tää on, näihin luoliin. Eli kävelläs tänne. Okay, so what the hell? Me ei päästä tästä. Me ei välttämättä. Tää on koittaa parkourattu nyt tikkailla. Muistakaa, parkouri ei oo mun juttu. Mä oon tehnyt 500 tilaisen spessuksi muistaakseni semmosen parkour-videon. Ja se ei oikein onnistunut. Okei. Okay. New receipt book. Check your receipt book. Oh my god! 1.12 on reseptikirja. Niistä, että mitä sä voit craftata, mä en edes tiennyt. Mä en ole koskaan pelannut näin uudella versiolla. Jaa, no, haista. Haista kakka. Sitten portti, mä päästin tänne toiselle puolelle, vaikka se oli testaamis. Okei. Vitsin siistiä. Mennäs tänne. Ja sori taas, jos taustaääni kuuluu, niille ei oikein voi mitään. Ainakaan tähän aikaan aamusta, kun kaikki on hereillä. Mutta mun pitää kuvata tälleen aamusta ihan vaan siitä syystä, että mä olen menossa huomenna periaatteessa teidän mukaan huomenna, mun mukaan ylihuomenna Särkänniemeen. Joten joo, tässä on Iron Door. Sielläkin tyyli joku vaan inisee. Täällä on joku, missä ei ole Iron Door. Talk to Frank. Hei, miten voin auttaa sinua? Kuulin, että jollain olisi. Ei, kuulin, että sinulla olisi pääsy kaivoksiin. Onko se totta? Kyllä, se on totta. Miksi kysyt? Ajattelin vain, että voisitko antaa minulle avaimen. Minä en ole antamassa sinulle. Minä teen jotain sinulle.
saadakseni sen sinulta. No, minä halusin jotain. Ei, kun minä halusin jonkin verran lisää hiiltä, joten että voisin kokata jotain tai kokata jonkun verran lihaa. Ja mun puhelimelle jos tapahtuu jotain. Okei, sinä haluat hiiltä. Kuinka paljon? Minä tarvitsen 3 palaa hiiltä. Ja sinä tarvitset tätä. Okei, me saatiin kivihakku. Ja koska Frank sanoi, että me tarvitaan tätä, niin mehän sitten tarvitaan. Eli tuolla on koalia. 3 kappaletta. Näin, nyt meillä on 3 kappaletta koalia. Ja mennäs Franklinin juokse. Juhu. Mulla on 3 koalia. Ehkä ne pitää laittaa tänne. Ei. Vähän epäilen, että kannattaisiko niitä antaa tuolle. Koska se saattaa mennä pölliin. Vähän arvasi. Et noin käy. Mut siis... Siis mä hain 3 koalia. Eikä sillä ole mitään väliä mistä sen hakee. Nyt on jokaisessa tyylin 3. Jaa. Okei, eli tässä on semmonen, että sä pystyt hakkaan näköjään vaan koalia. Joten tääkin on ihan nice kyllä, ainakin mun mielestä. Hei, come on, mitä mä teen? Pitääks mun right klikkaus? Aaaaaa! Mä koitin vaan heittää sille. Mikä diili? Achievementti. Minne piti taas mennä? Piti mennä johonkin kaivoksiin. Käydäs katsoa täältä, jos mä löydän jostain jotain kaivoksia. Onks toi creeperi? Ja market. Ei mennä markettiin, ei päästä markettiin. Etkä sä... Hetkinen. Mikä tässä on sit? If you put the wrong item, you can get it back. Okei, eli tää ei oo se luola, mitä me näköjään etitään, koska tää ei näköjään halua tätä avainta. Jotenkos. Lattia on jossain, niin kuin työksessä työn alla. Prison key. Ei, en päästä prisoniinkaan. Mennä alas taas. No minnekään me päästään tällä? Siis kaikkiin tyyliin tarvii jonkun avaimen. Meillä on avain, mutta se ei ole oikea avain. Joten täällä on joku luola. Luolisto, suolisto. Bakteeristo. Onks tässäkin joku avainjuttu jossain? Koska mä en näe. Ei. Mennään pois. Mun sisko on tällä hetkellä joku mielensä pahoittaja. En tiedä mistä taas. Mutta hei, tää saattaa sulle. The transport system closed to not enter. Ei ollut tosiaan sekään. Ja siellä on Frank taas. Mua häiritsee nyt, koska mä en oikeesti tiedä, minne mun pitäis mennä. Hetkinen. The mine. Mennään tänne. Hei! Mä löysin sen!
Jei! Mun pitää alkaa laittaa ajastinta, että mä pystyn katsoa, että kuinka pitkiä videoita mä näistä teen. Mitä tapahtuu? Well, fuck yeah! Okei, okay. No. Me ollaan taas jossain. Mennään tänne päin. Koska tää näköjään haluaa, että me mennään tänne päin. Okei, tää ei näköjään oikeesti halunnut, että me mennään tänne päin. Mitä mun pitää tehdä? Mitä etsi jostain tyyliin redstone, että mä saan mentyä tonne. Nää ei täältä pääse. Se on mä halusin, että mä käydän chiikaa, mitä siellä on, että me muistetaan se myöhemmin sitten. Joo, mennäs tänne. Vähän kuumottaa, koska tää voi saattaa lansa. Joo. Ouch. Ja mä todellakin onnistuin missä ton. Tältä puolelta ei pääse. Mä pelästyn loppujen lopuksi aika saatanan herkästi, eli vähän nyt kuumottelee. Ja sama vaikka täällä olisi pelkkä villageri, mä saatan silti pelästyä. Oh god no. Mennäkki. Oh. Hetkinen. Mikä tää kolahti tolle? Ei se on vittu. Hetkinen, nice. Nyt vähän taas kuuntelee. Jolo. Pitää kattella vai, että minne päin mä oon menossa. Eiks mulla tää brightella? On. Ehkä jos mä otan taas muut lightningin hetkeksi pois, niin... Ja minä näen ehkä vähän paremmin. Mitä tapahtui? Okei. Talk to unknown. Hei, Anna. Miten löysit minut? Hei, rauhoitu. Okei, kuka sinä olet? Ja mistä sinä pääsit tänne? Minä olin hahuilemassa kaivoiksissa, koska yritin... Ei kun koska kuulin, että täällä oli mies. Taitaisitkohan sinä tietää, mitä on minulla mennyt hetkinen? Onko jokin vikana? Sinä olet se henkilö uutisista. Hei, odota. Siksi olen täällä. Minä olen täällä, koska minut on lavastettu. No nyt mä en löysi se oikeastaan. Okei. Piste, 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 piste. Miten tiedän, että olet kertomassa totuuden? En minä ajatellut noin. Eikö minä en ajatellut sitä näin. Ja minä vain yritin löytää, tai minä vain yritän löytää henkilön, jonka sen teki. Okei. Fine. Okei, hyvä. Varmaa. Minä uskon sinuun. Minä tiedän, henkilö saattaa olla. Minä tiedän henkilö, joka saattaa olla, joka saattaa pystyä auttamaan sinua, mutta mitä? Ongelma on siinä, että hän on vankilassa. Tiedätkö tien sisään? No itse asiassa tiedän. Here is so. Eli tässä ole hyvä kai. Oh. Ja miten minä pääsen ulos sieltä? Odota hei, sekunti. Okei, nyt voit lähteä. Okei. Okei. Tai ulos täältä itse asiassa varmaan tarkoitti. Mut seuraava asia, mitä me näitten ovien takana onkaan. Se selviää ensi jaksossa, joka tulee huomenna. Joten kiitos, kun katsoitte näin pitkälle. Seuraava video asti, se olisi kuitenkin fine. Ciao.